Joten ei muuta kuin säätämään watteja, mikä käy suht simppelisti. Ensiksi laite päälle. Odotellaan. 5 näpäystä, jolloin päästään menuun ja laite päätti sammua, koska se oli kallellaan vasemmalle päin. Ihan hemmetin hyvä Featore. Uusi yritys. Menu. Sitten ensimmäisenä System-menu. Tästä, kuten varmaan jo näppärimmät äskeisestä huomasivat, laite sammuu, kun sitä kallistetaan vasemmalle, mitä emme tee nyt. Näpäys, päästään wattisäätöön. Kallistus vasemmalle, laskee watteja ja oikealle, yllättävää sinänsä, nostaa watteja. Aina ylös 20 saakka. Ja exitistä laite poistuu menusta. Nyt ruudulla pitäisi olla 20 wattin vaatimat voltit, vastus ja myöskin kyykähdyskuormassa, mikä on melkoinen. Mutta laitteen myöskin mainostetaan toimivan jopa niinkin alas kuin 0,5 asti, joten kokeillaanpa. Nyt, kuten koneessa on, trippiatomisaattorimallia Aero PF. Ja kuten ehkä toivottavasti näkyy, vastus on 0,7. Halutut tehot on 20 ja näyttää tältä. Kivasti hohtaa ja pumpui vähän muuten palaa. Ja ja kyykähdys on kova, mutta näyttäisi jaksavan pitää virran päällä. Tässä kohtaa videota meillä piti olla myöskin vieraileva tähti, eli tankkivolttimittari, mutta koska kyseinen herrasmies tai rouva, mistäpä noita tietää, on tällä hetkellä VP:llä. En pysty näitä voltteja sen kummemmin varmentamaan, mutta aikaisemmissa mittauksissa ne ovat olleet aika lailla 1:1 näytön kanssa. Hintaa tälle tuupille tuli Vapeonista ostettuna vähän päälle 90 €, ja näitä on tuossa esimerkiksi Puffille jossain kohtaa hinta epämääräinen. Kaiken kaikkiaan jämerä tuupi, tuntuu kädessä hyvältä. Kierteet, ne on nyt ei parasta mahdollista, mutta ei myöskään huonointa Kiinan laatua. Sangen varteen otettava vaihtoehto DNAlle, joka kuitenkin painii tällä hetkellä eri hintaluokassa. Ei mulla muuta. Kiitoksia, jos jaksoitte tänne asti.